Huomenta kaikille minunkin puolesta. Mun nimi on Sarjanna Vaara. Olen täältä Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta lapset, nuoret ja perheet yksiköstä tutkimuskoordinaattori ja mukana tässä matalan kynnyksen verkostoimistoiminnassa. Mä tuon nyt terveiset, laitako Päivi vielä sen, ihan sen ensimmäisen, kiitos. Tuon terveiset varhaiskasvatus, koulu- ja oppilaitos, lapsi- ja nuoren hyvinvointitukena työpajasta tuolta 29. päivältä. Muutama henkilö varmaan siitä työpajasta täällä nyt on paikalla. Ja tämä työpaja toteutettiin tämmöisenä paneelimuotoisena tai paneelikeskusteluna. Meillä oli sen verran onnekas tilanne nyt sitten siinä, että meitä olisi sopivasti sen verran, että kaikki saattoi osallistua näiden erikseen nimettyjen panelistien lisäksi keskusteluun. Kiitos kaikille. Siellä oli Eeva ja Eira ja muut. Ulla, Kimi, Susanna ja Eija. Ja paneelin vetäjänä toimi Marke Hietanen-Peltola ja Taina Huure. Ja niin kuin nyt monta kertaa on kuultu, niin Marke singahti toiseen paikkaan, tulee kyllä iltapäivällä sitten takaisin. Eli oli hyvin tämmöinen keskusteleva, ei tiukasti tuohon paneeliin liittyvä tilaisuus. Ja teemat, pääteemana, miten näet yhteisöllisen työn roolin eskarissa, koulussa, oppilaitoksessa, hyvinvoinnin näkökulmasta. Noita muita teemoja sivuttiin siinä samalla, mutta pääpaino oli tosiaan tässä. Ja nimenomaan me käsiteltiin yhteisöllistä hyvinvointia, keskityttiin siihen. Ja mitäs me siellä sitten saatiin kasaan tai aikaiseksi? Ensinnäkin keskusteltiin kovasti siitä ja mietittiin, mitä se yhteisöllinen opiskeluhuolto on. Käytän tässä nyt opiskeluhuolto termiä, mutta siis yhteisöllinen hyvinvointi kaiken kaikkiaan oli kyseessä. Sehän on hirveän laaja kokonaisuus, toimii yksilötyön rinnalla. Ihan yhtä lailla on erittäin vahvasti ennaltaehkäisevää toimintaa. Ja tavoitteena siinä on vahvistaa voimavaroja, vuorovaikutustaitoja, tunnetaitoja, ihan kaikkia, mitä lapsi ja nuori sitten tulevaisuudessa elämässään tarvii ja tietysti siinä samallakin. Ja tämä ei ole mitään avaruusfysiikkaa, tämä yhteisöllisyys tai yhteisöllinen hyvinvointi. Se tarkoittaa ihan tavallisia asioita, ihan tavallista toimintaa, mitä me tehdään joka päivä, miten lapset ja nuoret tulevat kouluun, ovat siellä koulussa. Siellä on porukoita ja ryhmiä, joka on hyvin luonnollista lapsille ja nuorelle. Toki voidaan järjestää jotakin erityisiä tapahtumia tai tilaisuuksia, mutta ihan se jokapäiväinen juttu, että tullaan kouluun, ollaan siellä yhdessä, tehdään yhteisiä asioita. Ja niin osuvasti siellä joku sanoikin, että iso sote, pienet jutut. Tämä nyt meni vähän laajemmalle kuin ihan vain koulumaailmaan, mutta vaikka kuinka on isosta asiasta kysymys, niin lasten ja nuorten maailmassa pääpaino on kuitenkin niissä tavallisissa arjen jokapäiväisissä jutuissa. Tähän liittyen sitten puhuttiin käsitteistä ja termeistä. Pitää puhua ymmärrettävästi niin, että myöskin lapset ja nuoret ymmärtää, miksei tietysti aikuisetkin. Semmoinenkin jäi mieleen, niin siellä joku sanoi, että ehkä ei kannata lapsille ja nuorille sanoa, että hei, alettaisiko yhteisöllistä opiskeluhuoltoa, ei se tarkoita mitään, vaan puhutaan asioilla aina tilanteen mukaan ja niin, että kukin ymmärtää. Ja näinkin sanottiin, että monimutkaisia, vaikeita sanoja, hankalat organisaatiot, ja kuitenkin elämä on pohjimmiltaan aika simppeliä ja koostuu simppelistä asioista. Että muistetaan nämä termit ja käsitteet, että kaikki ymmärretään, mitä se tarkoittaa. Sitten tietysti väistämättä, kun puhutaan yhteisöllisyydestä, niin pitää sitten vähän verrata sitä, tai ei verrata, vaan siinä rinnalla kuljettaa yksilön tukea. Ja näitäkin asioita pohdittiin. Tällä hetkellä nyt vielä taitaa olla niin, että yksilöllisen tekemisen kulttuuri on vallalla. Varmaan jalansijaa on saanut jo yhteisöllisyys, mutta siinä on vielä ehkä enemmän tekemistä. Ja yhteisöllisyys ja yksilön tuki, näitä pitää kulkea rinnakkain. Ne ei ole mitenkään toisiaan poissulkevia asioita. Ja yhteisöllisyydellä on tarkoitus olla tietysti yksilön tukena. Et se ei ole niin kuin itsetarkoitus sinänsä.
Ja kysymykseksi sitten nousee, että miten yhteisön kautta voi tukea yksilöä, ja tähän on näihin toimintamalleihin ja muihin tullaan sitten myöhemmässä vaiheessa. Ja erittäin tärkeä asia, osallisuus. Yhteisöllinen hyvinvointi, sehän koskee kaikkia, joka ikistä lasta ja nuorta. Ja muistanko nyt, sanoiko Jussi, että 1,064,000 varhaiskasvatuksen ja koulun piirissä olevaa lasta. Oliko se luku tuo? Sehän on aika paljon, tai suorastaan ihan älyttömän paljon. Koskee kaikkia, kaikkia lapsia, kaikkia nuoria, myöskin vanhempia. Ja tietysti kun puhutaan tässä nyt opiskeluhuollosta, niin koulun toimijoita, kaikki on koulun toimijoita. Ja kaikille on annettava mahdollisuus olla osallisena tässä. Se ei ihan riitä, että todetaan, että hei, meillä on nyt tämmöiset ja tämmöiset, vaan sitä pitää avata niin lapsille kuin työntekijöille ja myöskin sitten tietysti johtoportaaseen. Kaikki tarvii tukea tässä asiassa. Ja ehkä Nuorisoliiton edustaja silloin edes työpajassa, että ei nyt ole täällä paikalla, sanoi, että nuorille ja lapsillekin varmasti erittäin tärkeää, että se ryhmässä oleminen, vertaistuki, porukalla tehdään, porukalla ollaan. Se on ihan luonnollista koulumaailmassa. Ja kovasti tärkeä asia, mikä tässä on tullut jo aikaisemminkin tänäänkin esille, johtaminen, johtajuus. Tämän kaiken johtaminen, ei myöskään tämän yhteisöllisen hyvinvoinnin edistäminen, se ei tapahdu ihan itsestään. Se vaatii johtajuutta, se on ihan välttämätöntä. Ja myöskin johtajuus tarvitsee tukea niin sanotusti ylhäältä päin, mutta myös sitten toimijoiden taholta. Koulutus liittyy, myöskin johtajat pitää kouluttaa, jotta osataan toimia sinne yhteiseen tavoitteeseen päin. Ja pienenä kysymysmerkkinä sitten nousi johtajuus sektorin rajoilla. Pitää huolehtia, että sekin toimii. Ja kaikki tämä johtaminen ja toiminta tietysti vaatii vastuuta, vastuuottamista, yhteistä tahtotilaa, laajaa vastuunkantoa. Nyt ei enää oikeastaan sitten kestäisi sanoa kenenkään, että ei kuulu minulle, vaan pitää tulla ja ottaa se asia omaksi, että just nyt en itse osaa tähän vastata tai toimia oikein, niin tiedän kyllä, että lapsen pitää ja nuoren pitää tietää, että kun hän aikuiselle ihmiselle tulee kertomaan tai vaikka ei tulisikaan kertomaan, niin aikuisen pitää huomata ja ottaa niin sanotusti koppi siitä tilanteesta. Että oikeastaan nyt ei sitten enää mitään Marke taisi puhua kioskeista. Kioskejakin aina tarvitaan, jos ei muuta ole, mutta kokonaisvaltaista työotetta ja sitoutumista vaatii ihan joka ikiseltä. Sitten ihan erikseen vielä pieni hetki keskusteltiin siitä, että mitä tämä vaatii sitten koululta kautta opettajilta. Ihan sitä samaa, mitä on kaikilta muiltakin. Oppilashuollon ja tämmöisen opiskeluhyvinvoinnin ja yhteisöllisen hyvinvoinnin asia, se on osa opettajan työtä, osa kaikkien koululla toimivien aikuisten työtä. Ja ihan se, että muistetaan taas tämä, että jokapäiväinen työ on yhteisöllistä. Sitä voi harrastaa tai sitä voi toteuttaa joka hetki. Ja myöskin sitten sieltä nuoren suusta tuli tämmöinen asia, mistä jo puhuttiin talkkareista äsken. Että ei nyt ehkä välttämättä just se talkkari, mutta koululla olisi hyvä olla myös henkilö, joka on muu kuin opettaja, jonka puoleen voi kääntyä, ettei tule sitä semmoista pelkoa, niin kuin ehkä joskus voi tulla, että tämä vaikuttaa nyt mun arvosanoihin tai koulumenestykseen. Ja asennetta varmaan pitää ja sitä sitoutumista pitää hakea sillä koululla ja opettajakunnasta ihan niin kuin kaikkialta muualtakin. Ja viimeisenä ei tietenkään ihan vähäisemmin, että se tuki pitää saada sinne kasvuyhteisöön ja olla siellä, missä lapsi ja nuori on, ja sitä pitää olla siinä välittömästi saatavilla. Tämähän liittyy nyt sitten olennaisesti tietysti myöskin perhekeskustoimintaan. Käsiteltiin myöskin, tulipa nyt pienellä nuo mahdollisuudet ja uhkat, onneksi on kuitenkin samankokoiset kirjaimet. Näitäkin käsiteltiin siinä, kaikkia pyydettiin kirjaamaan mahdollisesti mieleen tulevia uhkia tai mahdollisuuksia. Niitä ei nyt ihan suoraan tähän nyt sitten kuitenkaan avattu, koska ne pääsääntöisesti koskivat
palveluita ja laajempia kokonaisuuksia, sotea, että kuinka ne kyllä säästettiin, mutta me käytetään niitä vasta myöhemmässä vaiheessa. Siellä puhuttiin kyllä esimerkiksi kuraattoritoiminnasta, psykologitoiminnasta ja vähän, että mitenkäs sitten tapahtuu, tai puhuttiin siitä, että miten jatkossa ja voiko, mitä kunnat voi tehdä yhdessä ja tämmöisiä, mutta että me käytetään ne hyväksi seuraavassa tai jatkossa. Ja ihan yhteenvetona noista äskeisistä, että mitä sieltä nousi. Ehkä päällimmäisenä isompana asiana osallisuus pitää muistaa. Kaikille se pitää olla mahdollista, kaikille pitää antaa tilaisuus olla tässä mukana. Johtaminen, vastuu, tahtotila, ne on oltava järjestyksessä. Ja sitten ymmärrys ja tieto, mistä tässä oikeasti on kysymys. Ja kuinka laaja kokonaisuus se on, mutta myöskin se, että se ei ole tosiaan mitään ihan älytöntä hommaa. Nyt sitten ihan ilokseni hoksaankin, että tuolta kun otetaan johtaminen, osallisuus ja ymmärrys, niin tuleekin iloinen asia, eli joy, joka varmasti liittyy tähän kaikkeen. Tämä siis yhteenvetona ja terveisenä sieltä työpajasta. Kiitos. Ja nämä diathan tulee kaikki siis kaikille näkyville, että jos ei nyt saanut kaikkea ylös, niin toki ne löytyy sieltä. Nyt laitetaan nuo työpajat tuohon, ja ennen kuin mennään tuohon, tämä taukojumppa on vähän semmoinen, että kun mä pyydettiin, että voinko mä olla puheenjohtaja, mä sanoin, että joo, voin, ja sitten mä vasta huomasin perjantaina, että mun pitää vetää kuin taukojumppa. Se oli se pienellä präntätty. Mutta mä keksinkin, että kun täällä on tuo Reetta, joka vastaa myös näistä ihanista viireistä, päiväkodin tätit aina, missä se Reetta on? Pakenniko se nyt just paikalta? Se arvasi mun ajatukset. Päiväkodin tätit aina venyy kaikkeen. Mutta no, katsotaan, kuka on esijumppaaja. Mutta tässä on siis työpajat. Ja nyt on niin, että tuo ykköstyöpaja menee tuohon meidän toiseen rakennukseen. Eli ykköstyöpajalaiset saavat bonuksena ulkoilu, mutta ei hätä, me ollaan tilattu hieno syyskeli. Toimii. Eli ykköspajalaiset menee tuohon, mistä tulitte sisään, kun siinä on ne sohvaryhmät, niin siihen. Ja ykköstyöpajan vetäjä on Marjatta. Nousetko vielä ylös, niin kaikki, katsokaa nyt nimi ja numero muistiin. Niin keräännytte sinne, sitten heti silloin yhden jälkeen, kun olette syönyt. 12 jälkeen ei pitäisi olla kauheita ruuhkaa tuolla ruokalassa. Ja kakkos- ja kolmostyöpaja voi kerääntyä varmaankin sitten tähän aulaan. Ja me mennään tuohon viereiseen taloon, eli saa ulkoillakin, jos on ihan pakko, mutta päästään myös sisäkautta. Just Reetta lupasit vetää tuon välijumpan poissa olevana, nakitettiin sulle. Ja onko kysyttävää työpajoista? Toivottavasti ne menee silleen suht tasaisesti. Aivan, kiitos. Mä aamulla oikein sähköpostin lupasin. Ja tämä kakkostyöpaja, me ollaan keskusteltu nimenomaan lapsinäkökulmasta. Että ne, jotka on nyt halukkaita pohtimaan lapsen silmin tätä asiaa, niin tulee sinne Päivin ja mun kanssa. Ja kolmosen työpajassa on siis Susanna. Nouseksäkin Susanna ylös? Ja Arjen jo äsken tapasittekin. Ja siltä varalta, että ei löydä mihinkään, on jotenkin hukassa ja ettei tiedä, niin Päivi on hengailee tässä huudeilla, että Päivin luokse voisit mennä. Päivi lykkää teidät johonkin tai sitten pohtii teidän kanssa tai jotain muuta. Mä en vielä sit tiedä, mitä Päivillä on takataskussa. Mutta nämä on nyt työpajat. Mutta nyt me mennään siihen taukojumppaan. Mua ohjeistettiin siitä taukojumpasta, että siinä on riehakkaita liikkeitä, että ei ole pakko tehdä kaikkea, jos tekee kaiken, niin ei saisi potkia naapureita. Mutta jos ette halua jumpata, niin nouskaa ainakin ylös ja Päivi, laitaksä sen.